Podcast. Tervetuloa hyvät kuuntelijat Renttaaja-podcastin pariin. Minä olen podcastin vetäjä Simo Vilhunen ja tällä kertaa meillä on vieraana yksi Team Rentan urheilijoista, kolmiloikkaaja Kristiina Mäkelä. Tervetuloa Kristiina. Kiitos paljon, kiva olla mukana. Eli tänään sun kanssa mä toivoisin, että voitaisiin jutella vähän niin kuin sponsoroinnista Rentalla ja Rentan tässä Team Renta, tavallaan joukkueessa sanotaanko näin, niin on 6 urheilijaa, sä oot yksi niistä ja paitsi Rentalla itsellään, niin myös tähän tiimiin liittyy tämmöisiä tiettyjä niin kuin arvopohja-asioita ja sun kanssa voitaisiin paitsi sun omasta urasta jutella, niin mennä pikkusen erilaisiin aspekteihin, mitä tähän Team Rentaan liittyy. Mutta aloitetaan siitä, että mitä sulle kuuluu? No kiitos, mulle kuuluu ihan hyvää. Tässä tosiaan yleisurheilukausi on just päässyt kivasti käyntiin ja itse en ole vielä aloittanut, mutta herkistelyjä jo tehdään, että sitten päästäisiin pian kisaamaan. Mulle koronavaikutukset oli aika suuria siihen alkuperäiseen suunnitelmaan verrattuna, mutta tämmöiset tavallaan muutokset on ihan arkea tässä urheilussa muutenkin. Ikinä ei mene niin kuin on suunniteltu, mutta silti voi mennä optimaalisesti. Ja me sitten ei tietysti päästy ulkomaille reenaamaan, niin päätettiin, että tehdään kevään perusharjoittelukautta hieman pidempään. Ja nyt ollaan siitä sitten siirrytty tehoharjoittelun puolelle, mutta tässä vasta pari kolmiloikkareeniä alla ja pari ehditään ottaa ennen ensimmäistä kisaa, mutta otetaan sitten nämä ekat kisat vähän harjoituksen kannalta ja hypätään loppukesästä pitkälle, se olisi tavoite. Okei, minkälainen fiilis sulla on tavallaan niin kuin omasta kunnosta tai tilanteesta tällä hetkellä? No on aika semmoinen luottavainen fiilis, että itse varmasti on tehty asioita ja tehty päätöksiä ja pysytty niissä ja pidetty niistä kiinni ja mä uskon, että se tuo ihan hyvin sitten hedelmää, kun kilparadalle päästään ja se on oikeastaan se perusta muutenkin mun tekemiseen. Pitää vaan uskoa, että hyvä siitä tulee just sillä työllä, minkä on tehnyt ja kovasti onkin tehty töitä. Harjoituskausi on muuten ollut tosi, tosi menestyksekäs. Mä oon mennyt selkeästi levelin eteenpäin harjoittelussa ja toivottavasti se näkyy sitten siellä mittanauhassa hiekkakasallakin. No toivotaan ja myöskin uskotaan tähän. Pitää nostaa kuuntelijoille sillä lailla, että jos ette ole vielä tutustunut, niin Rentan sivuilta löytyy tosiaan Kristiinan esittely. Me tehtiin tämmöinen juttu jokaisesta Rentan urheilijasta ja siellä nostitkin ton paitsi luottamuksen, myös niin kuin itseluottamuksen roolin, että sieltä niin kuin lähtee se rakentumaan, että jos ei luota itseensä, niin voiko sitten, onko sitten niin kuin tavallaan se perusta luottaa myöskään laajemmin muihin, että kaikki pitäisi tavallaan lähteä sieltä. Vai tiivistinkö kutakuinkin sinne päinkään oikein? No joo, kyllä vaan. Semmoinen itseluottamus on kuitenkin se, mikä kantaa sut myös niiden haasteiden ohi, että jos sä oot hirveästi riippuvaiden muiden mielipiteistä ja muiden arvostuksesta, niin sitten niissä hankalissa tilanteissa sä saatatkin löytää itsesi jotenkin epävarmempana ja huonompana ihmisenä, kun se palaute ei olekaan välitön, mutta itseluottamus sitten muuten niin kuin siinä jokapäiväisessä tekemisessä niinä tiukkoina hetkinä, plus sitten siinä niin kuin muiden kanssa toimimisessa on sitten kuitenkin se avain, että sitten kun luottaa itsensä, niin on helpompi luottaa muihin ja se tuo semmoista tietynlaista varmuutta siihen omaan tekemiseen. Ja ehdottomasti yksi mun vahvimmista voimavaroista, uskoisin näin. Kyllä. Meillä on tässä niin kuin episodin agendalla vähän niin kuin 3 osiota, ja ne noudattelee tavallaan niitä teemoja, mitkä Rentalla on urheilijoiden sponsoroinnissa, ja varsinkin tässä Team Renta-porukassa, niin tärkeitä esikuvallisuus, sitten tulevaisuus ja sitoutuminen, niin jos lähdetään sun kanssa tavallaan sukeltaa tuohon esikuvateemaan, onko tämä tavallaan
tämä itseluottamus yksi semmoinen, mitä sä haluaisit ikään kuin myös esikuvana sitten niin kuin ihmisille ja faneille ja näin yleisesti niin, viestittää tai sitä, niin kuin, sitä tuota, saada ihmisille rohkaistua olemaan, luottamaan itseensä paremmin? Ehdottomasti ja myös sitä niin kuin itsensä löytämistä ja sitä itse tutkiskelua. Mutta sitten tässä on tämmöinen hauska puoli, että esikuvana oleminen on ollut mulle tärkeää, mutta se myös, että musta on tullut esikuva, on kasvattanut hirveästi niin kuin sitä mun itseluottamusta, mutta myös mua ihmisenä. Eli, eli tavallaan se, että mulla on jotenkin ollut aina halu tehdä kaikki asioita paremmin. Ja sitten kun mä oon esikuva, niin mulla on tietynlainen velvollisuuskin tuoda itseni esiin paremmin ja koittaa siirtää sitä hyvää, minkä mä oon saanut eteenpäin, mikä on mulle mun mielestä esikuvana niin kuin tärkeä rooli. Mä haluaisin, että ne panokset, mitkä muhun on laitettu, siirtyisi myöhäisempään sukupolveen. Myös mun mielestä, niin kun on paljon erilaisia ihmisiä, niin mä oon hyvä esikuva jollekin porukalle ja joillekin ihmisille. Ja se on niin kuin varsinkin ehkä nuorille, koska nyt mä oon jo aikaa, mulla on pitkä ura takana ja mä oon ehtinyt kauan tehdä tätä ja hioa tätä itsenäni olemista ja itseluottamusta. Ja nuorempana se ei kuitenkaan ollut niin, vaan mä oon ehkä ollut se pitkä, pieni tyttö pitkässä ruumiissa, ehkä hieman epävarma, en tiennyt mitä haluan. Mä en ole pienestä asti ajatellut, että mä haluan arvokilpailumitalin ja mä haluan olla esikuva, vaan mä oon vähän niin kuin vahingossa kasvanut siihen. Mä oon aina tykännyt urheilla ja mä oon nauttinut siitä ja mä menin kentälle. Ja sit kun mulla on se drive tehdä asioita hyvin, niin musta onkin tullut hyvä. Ja sit pikkuhiljaa mä oon kasvanut siihen niin kuin, huippu-urheilijaksi ja esikuvaksi, mutta se on käynyt ehkä niin, että teininä mä kysyin mun valmentajalta, että mitä mä voin hei saavuttaa seuraavaksi, ja mä oon mennyt täysillä sitä kohden. Eikä niinkään, että mulla oli selkeänä kaikki omat tavoitteet, haluan tehdä juuri näin ja tehdä noin. Ja muistan, kun jotkut muut urheilijat, mä oon kuullut silloisten huippu-urheilijoiden puheenvuoroja ja mä olen ajatellut, että apua, mä en ole kyllä tollanen. Mä oon vähän, tosta mä oon samaa mieltä ja ton asian mä teen hyvin, mutta tommonen mä en kyllä ole. Ja sit on ehkä hahmottanut pikkuhiljaa sen, että hei kaikille jotain. Ja se tärkein viesti, minkä mä esikuvana ehkä haluaisin antaa on se, että kuunnelkaa niitä teidän idoleita ja esikuvia ja ottakaa sieltä se niin kuin se ajatus ja se supportti, että hei, kuka vaan pystyy, mihin vaan, ja koitatte olla niin kuin parhaita versioita itsestänne, mutta sitten taas tämmöinen matkiminen ja niin kuin kopiointi, niin mä en usko, että se tuo hyvää lopputulosta, mutta just nimenomaan sen itsen löytämisen kautta mä uskon, että ne hyvät asiat tulee, ja se on ehkä se esikuvan tärkein merkitys. No niin, vastasitkin aika tavallaan moneen kysymykseen tuossa hienosti. Mä otan tässä vaiheessa yhden kysymyksen, joka tuolta sosiaalisen median kautta on tullut tähän meidän lähetykseen. Elias Sairio kysyy, että kuka urheilija on sinun idollisi? Onko sulla jotain tiettyä? No itse asiassa tämä onkin hauska tapaus, koska mulle ei ole ollut idolia. Ja mä mietin joskus, että onko se huono asia, onko mä jotenkin outo, kun mulla ei ole koskaan ollut urheiluidolia. Mutta se ehkä johtuu siitä niin kuin lähestymistavasta, miten mä oon tullut urheiluun. Että mä en ole pienestä asti unelmoinut olympiavoitosta tai mitaleista, vaan mä oon nauttinut siitä, mitä mulla siinä nenän eessä on. Ja sitten ja myöskään mä en ole oppinut semmoiseen fanituskulttuuriin, mutta jostain syystä mulle ei vaan sattunut olemaan kaveriporukoissa fanittajia. Ja sitten se on ollut mulle vähän niin kuin jotenkin etäinen aihe. Mutta sitten myöhemmällä iällä, kun on itse niin kuin tullut esikuvaksi ja kuullutkin, että on monen nuoren tulevan huipun esikuva ja idoli, niin sitten se on saanut ehkä mua ajattelemaan vähän laajemmin tätä
idolimeininkiä. Ja mä oon huomannut, että mulla on ehkä semmosia, tiedätkö, arjen sankareita. Että ne ei ole välttämättä tunnettuja henkilöitä, vaan ne on ihmisiä, jotka nauttii omasta elämästä, on saanut, niin kuin, löytänyt sen oman paikan tässä moninaisessa maailmassa ja osaa niin kuin, nauttia elämästä. Ja tota, se on ehkä se, niin kuin, ne kokonaisuudet, mitkä ihmiset on itselleen osannut koota, niin mä jotenkin ihailen sitä ja niin kuin tietynlaisia ominaisuuksia, joita ihmisissä on. Mutta, ja sitten myös mä tykkään kuunnella äänikirjoja, niin äänikirjoista mä oon jotenkin koittanut etsiä kaikkia elämän kertoja ja niin kuin mä oon aina eniten katsonut sitä, että kuinka ne menestyneet ihmiset on jotenkin niin kuin saanut elämänsä hallintaan ja niin kuin vähän kokonaisvaltaisemmin. Et se on jotenkin ollut aina musta hirveän mielenkiintoista ja tota, mä ehkä enemmän arvostan sitä ja katson ylöspäin sitä kokonaista elämänhallintaa kuin sitten niin kuin, jotain yhtä henkilöä tai kuinka hän tekee jotain omaa asiansa hienosti. Vaikka totta kai erittäin merkityksellistä ja hatunnoston arvoista kaikkien huippujen osalta. Kiinnitätkö sä huomiota tavallaan niin kuin näiden ihmisten tai esikuvien semmoisiin niin kuin niihin saavutuksiin, että mitä ne on saanut aikaan, vai sitten tavallaan siihen, että minkälaisia vaikeuksia ne on voittanut? No mun mielestä vähän kumpaankin, koska yleensä ne kulkee aika lailla käsi kädessä. Niin kuin joidenkin asioiden saavuttaminen, se vaatii aina paljon työtä ja sitten aina on haasteita. Mä en usko, että kukaan olisi päässyt huipulle tai tehnyt jotain niin kuin niin, että kaikki oli helppoa ja sujui täydellisesti. Et eiköhän ne ole kaksi semmoista asiaa, joka niin kuin, tavallaan tukee toisiaan. Pitää jaksaa tehdä kovasti töitä ja pitää kestää ne takaiskut ja koittaa kääntää ne voitoksi. Ja niin se pätee myös omalla kohdalla vahvasti. Onko sulla niin kuin jotain semmoisia vaikeita jaksoja, mitä olet kääntänyt voitoksi, mitä pidät jotenkin erityisen tärkeänä opetuksena itsellesi? Joo, ehkä suurin semmoinen oli 2013. Mulle tuli selkään rasitusmurtuman esiaste tuonne alaselän selkänikamiin. Ja sen takia jäi yksi kesä välistä, muun muassa 22. EM-kisat, mitkä olisi ollut kivan lähellä Tampereella. Mä pidän sitä vuotta tosi käänteen tekevänä muutenkin mun urheiluuralla. Sitä ennen mä olin nuorten arvokisoissa, parhaimmillaan ollut toinen Tallinnan EM-kisoissa 2011 aina tehnyt ennätyksen nuorten kisoissa, mutta se mun tekeminen oli kuitenkin vielä vähän semmoista junnumaista. Mä ehkä kysyin siltä valmentajalta niitä tavoitteita ja mä kävin tekemään hyvin reenit, mutta sitten ehkä se muu elämä ei niin paljon tukenut sitä huippu-urheilua tai ei ollut vielä, mä en ollut tarpeeksi hyvin oppinut, miten nukutaan oikein ja syödään oikein ja palaudutaan oikein. Ja sitten 2013 se pysäytti mut täysin, mä jätin kesän välistä ja mä tein vaan tunnin jumppaa päivässä, että mä sain keskivartalolihakset ja tukilihakset semmoiseen kuntoon, että voi taas ruveta loikkimaan. Ja sitten kun mä pääsin kilpakentille 2014, kesällä, niin mä olin 2 kuukauden treenillä samassa kunnossa kuin mitä mä olin ollut aikaisemmin. Ja sitten mä mietin, että mitä ihmettä, että mä oon reenannut vaan 2 kuukautta ja mä paransin mun ennätystä 3 senttiä. Eli mä oon periaatteessa ihan yhtä hyvällä tasolla. Tässä meni vain vuosi väliä, että mitä sitten tulee. Ja siitä 1,5 vuotta eteenpäin 6 kuukautta reenattiin silloisen valmentajan kanssa. Mentiin ekoihin hallikisoihin ja mä paransin mun ennätystä 0,5 metriä. Ja saavutin samalla kansainvälisen finaalitason oikeastaan arvokilpailuissa. Eli pääsin sitten heti ekoihin aikuisten EM-hallikisoihin ja siellä heti finaaliin. Ja se oli erittäin opettavainen selkäongelma, mutta
silloin mä huomasin, että mun tekeminen perustuu pitkäjänteisyyteen. Mä en missään vaiheessa miettinyt, että mä lopettaisin tai luovuttaisin. Se oli pitkä tie, mutta joku mua vaan motivoi siellä ja mä halusin tehdä oikein ja mä halusin tehdä hyvin. Ja se oli jotenkin se oli ihan sama, kuinka pitkä se mun tie on ja mitä sieltä tulee lopputuloksena, mutta se palkinto oli niin valtava, että mä tiesin, että tämä kannattaa. Ja sitten sillä tiellä ollaan edelleen ja tuntuu, että vieläkin oppii joka päivä itsestään uutta ja tekemään asioita paremmin. Tämä oli nyt vain yksi esimerkki niistä vastoinkäymisistä, mitä tässä on käynyt, mutta kyllä se vaan niin on, että vastoinkäymiset kasvattaa se on harmillista, että me ihmiset ei opita ilman, että meidän pitää itse kokea, käydä itse siellä pohjalla ja nousta sieltä. Muita haasteita, mitä urheilussa on tullut, niin mulle henkilökohtaisesti vaikeita on ollut valmentajan vaihdot, koska valmentaja on mulle tosi tärkeä ja tavallaan semmoinen tukihenkilö plus, että mä oon semmoinen sosiaalinen tyyppi, niin mä tykkään. Mä teen ihmissuhteista mulle tosi tärkeitä ja ne ei ole yhdentekeviä, niin ne on ollut semmoisia toisenlaisia kasvattavia tilanteita. Plus sitten tietysti myös nämä arvokilpailupaikat, tiukat paikat. Mä oon ollut aina hyvä kilpailemaan nuorissa. Mä tein aina arvokisoissa oman ennätyksen ja nyt aikuisiällä ja sitten aikuisten arvokisoissa ottanut lähes joka kerta sen finaalipaikan sieltä mä oon jotenkin aina kunnossa silloin, kun tulee se tiukka paikka ja se on hyvä ominaisuus ja sitä koitetaan nyt vielä kehittää niin, että sitten finaalipäivänäkin oltaisiin paremmassa kunnossa kuin silloin karsinnassa. Kyllä, se finaalipäivän kuntohan siinä kuitenkin muistetaan. Mulle jäi mieleen tuosta, kun sä sanoit, että se sun tekeminen oli jossain välissä vähän niin kuin junnumaista ja mä oon kuullut aikaisemminkin niin kuin, vaikkapa niin kuin lumilautailijoilta, että silloin kun on niin kuin junnu tai nuori, niin voi tavallaan niin kuin keho antaa ehkä anteeksi vielä jotain semmoisia laiminlyöntejä helpommin, että palautuu, niin kuin, ettei tule just niin kokonaisvaltaisesti välttämättä silloin junnuna kiinnitettyä huomiota ihan niin kuin siihen tavallaan 360 asteen urheilijana olemiseen, niin mikä sun oma kokemus on siitä, että saiko nuorena niin kuin tavallaan kropalta jotain anteeksi, mitä ei nyt enää tänä päivänä saa? Ehdottomasti, ja etenkin tässä kolmiloikkaajan ammatissa tämä on ehkä rajuin laji jaloille, kun täydestä vaihdesta otetaan yksi loikka alas, niin nuorena sitä pystyy hyppäämään vaikka joka viikko, mutta voi kertoa, että 25 ikävuoden jälkeen ei varmasti ja ehkä vähän sitä ennenkin jo, mutta nuorena kyllä pystyy tekemään enemmän virheitä, mikä on hyvä, koska urheilija aloittaa aina nuorena ja sun on vaan pakko oppia, jos ei sitä kantapäin kautta, niin joka tapauksessa niin kun, pitää vain yrittää pitää se kroppa mahdollisimman hyvässä kunnossa. Ja kyllä kieltämättä sitten aikuisvuosina miettiä, että vitsi kun mä olisin tajunnut nuorempana tehdä näitä ja näitä asioita vähän paremmin tai eri tavalla. Mutta nuorena voi tehdä eri juttuja kuin mitä voi tehdä vanhana. Ja sekin on muuten erittäin hyvä muistaa nyt, kun esikuvista puhuttiin, että jos olet 15-vuotias, niin ei kannata harjoitella niin kuin 25-vuotias. Siinä on ihan eri kroppa ja eri palautuminen. Ja sitten myös siihen omaan muuttuvaan tilaan pitää niin kuin tottua ja opetella käsittelemään sitä, että ei voikaan tehdä samoja juttuja, mitä teki 3 vuotta sitten. Ja pitää koko ajan kuitenkin kehittyä ja ne on ehdottomasti niitä haasteita. Mua alkoi kiinnostaa toi näkökulma siitä, että onko sulla niinku vaikka, tai että kuinka tarkkaan te niinku mietitte vaikka jotakin niinku harjoitusten kuormittavuutta tai tämmöistä, että tunneksä niinku omat rajat, että nyt ei niinku kannatakaan mennä vaikka tekee jotain kovaa loikkaharjoitusta, vaan nyt tarvitaan jotain palauttavaa tai tämmöistä, niin kuinka tarkkaan te analysoitte vaikka valmentajan ja valmennuksen kanssa sitä ja sitten viette käytäntöön?
Oikeastaan tosi paljon, mutta nyt tässä vaiheessa, kun on tehty jo yhteistyötä reilu 2 vuotta tämän mun valmentajan kanssa, niin hän on oppinut jo aika hyvin siihen, että mikä mulle sopii, mitä mä kestän ja miten se harjoittelu kannattaa rytmittää. Mutta siltikin ihan päivittäisellä tasolla niin katsotaan etenkin nyt herkistelyvaiheessa kesää varten, että kuinka paljon kannattaa tehdä ja jos on jotain kipuja, kuinka kauan ne on ollut siinä paikassa, missä ne on ja kannattaako jatkaa. Ei voi odottaa, että kroppaan ei sattuisi mihinkään. Kolmiloikka on niin raju laji, että jos vähän jossain kolottaa, niin se pitää vaan hyväksyä ja koittaa unohtaa sen reenin ajaksi ja sitten jatkaa. Mutta on tosi tärkeää hahmottaa se, että mikä on liikaa ja mikä on sopivasti. Ja koska ei itseään pidä kiduttaa ja kipeänä ei saa niin kuin asioita tehdä, mutta sitten kun ollaan huipulla, niin pieni toleranssi pitää kuitenkin siinäkin suhteessa olla. Aivan varmasti. No, mä palautan vielä vähän tuohon esikuvakeskusteluun. Renta kertoo sivuilla, että Team Rentan urheilijat ymmärtää vastuunsa siitä, minkälaisen perinnön he tulevat jättämään suomalaiseen urheiluun. Sä pikkasen jo sivusit sitä, mutta miten sä näkisit niin kuin sillä lailla, että minkälaisia asioita tai minkälaisia eri niin kuin perintöä tai aspekteja siihen on, että mitä niin kuin huippu-urheilija tai sinä itse toivoisit, että sä voisit jättää sitten suomalaiseen urheiluun ja sitten ehkä niin kuin, jos sitä laajentaa, niin vielä tavallaan niin kuin ihmisille yleensä, yhteiskuntaan yleensä. No, mun mielestä ekana tietysti helpoiten tulee se niin kuin urheilullinen perintö, se, että täältä Suomestakin voidaan ponnistaa vaikka sitten maailman huipulle. Ja toivottavasti se päivä vielä tulee, kun se mitallin pala killuu tuossa kaulassa, siihen olisi itse sitten hyvä tyytyä. Mutta sitten myös muissa asioissa, että mulla on ehdottomasti itselle tärkeää, että olisi jatkuma. Et ei ole vaan, että minä olin kolmiloikkaaja ja sitten siitä ei tullut yhtään pieniä kolmiloikkaajia minun perässäni. Et jotenkin se tiedon ja sen panoksen, mikä on muhun laitettu, niin sen jalostaminen tiedoksi ja siirtäminen eteenpäin olisi mulle semmoinen tosi tärkeä juttu. Plus sitten myös, että sen lisäksi, että urheilija pystyy antamaan urheilijalle tietoa, niin mulla on myös se valmentaja ja se valmennuksellinen arvo, mikä tulee siitä opista ja kokemuksesta mun uran kautta, niin mä myös toivon, että se siirtyisi eteenpäin ja siitä osattaisi ottaa hyöty irti. Valmentajilla on siinä mielessä hyvä tai helpompi tilanne, että niillä on monta urheiluuraa niiden valmennusuran aikana, mutta urheilijoilla on vaan se yksi ja mä hyödyn niistä edellisistä urheilijoista ja toivottavasti joku hyötyy musta, että se on kyllä ehdottomasti se niin kuin tärkein juttu, mitä haluaisi viedä. Mutta sitten totta kai myös niin kuin, olemalla esikuva ja sillä, nimenomaan sillä omalla esimerkillä, niin musta tuntuu, että mä oon aika maanläheinen ihminen noin niin kuin muutenkin ja jotenkin aina siihen kasvanut ja tavallaan se, että sun ei tarvitse olla mitään ihmeellistä ja outoa, vaan mä koen jotenkin, että okei, mä oon tehnyt suorituksia, joihin ei kuka vaan pysty, ja mä oon ollut kovassa seurassa ja ottanut kovia päänahkoja, mutta siihen pystyy niin kuin kuka vaan, niin kun tekee asioita oikein, niin kun tekee asioita hyvin ja laadukkaasti, on se mikä elämän osa-alue vaan, niin kaikki on mahdollista ja siihen niin kun ehkä haluan vaan antaa semmoisen sanallisen tuen, että kun teette hyvin ja jaksatte vaan tehdä töitä ja kohdata ne vastoinkäymiset, niin hyvä siitä tulee. Eli vaikka sä niin kun oot usein puhunut tietysti ihan perustellusti, niin huippu-urheilun niin kuin arvostuksesta ja merkityksestä ja näin, mutta sä et silti niin kuin näe mitään semmoista tarvetta asettaa huippu-urheilijoita jollekin niin kuin tavallaan erityiselle jalustalle ihmisenä. Ymmärsinkö mä oikein? No ehkä niin kuin enemmän
enemmänkin mä toivoisin, että sitä, se arvostus olisi itsestäänselvyys. Että jotenkin mulle se ihmisten niin kuin, arvostaminen ja kun joku tekee asiansa hyvin, niin sitä kuuluu arvostaa. Ja se tosiaan tähän, mihin viittasit, että olen puhunut huippu-urheilijoiden puolesta, niin ehkä se on ollut mun kohdalla enemmän sitä, että mä oon nähnyt jollain tavalla vääryyttä tai sellaista, että ristiriitaa siinä, että mitä tapahtuu oikeasti ja mitä luullaan. Että ihmiset on ehkä usein, tai ainakin miten mä näen sen, niin kuin tavallaan ennakkoluulojen varassa jostain tietystä asiasta, että on itsestäänselvyys, että urheilijalla on valmentaja ja se on palkattu, ja sitten kun se tilanne ei olekaan niin, niin sitten se tulee ehkä yllätyksenä tuo semmoista yllätyksellisyyttä, plus sitten, että media tykkää väritellä hieman vähän juttuja, tehdä niistä isompia, niin sitten se helposti tulee tietynlaisessa valossa esille, ja se on ehkä niitä esikuvana olemisen niin kuin varjopuolia, että sun sanaa kuunnellaan eri tavalla, ja sit sun sanaa halutaan ehkä käyttää edistämään jotakin tiettyjä asioita, vaikka sä et välttämättä itse edes niin tarkoittaisi, ja se on se kuuntelun ja lukemisen taito ehkä, mistä sitten siinä vaiheessa puhutaan, mutta ehdottomasti mä oikeastaan toivoisin pikemminkin niin päin, että urheilua arvostettaisiin vielä enemmän, niin sitä osattaisiin hyödyntää vielä enemmän, koska tämä on hirveän opettavainen ja terveellä tavalla opettavainen polku niin kuin nuoresta ihmisestä aikuiseksi, ja sitten vielä jos sitä menestystä tulee, niin siellä pitää osata kohdata ne hyvät ja huonot jutut, ja mä uskon, että jokainen huippu-urheilija on aika hyvä esimerkki myös muuhun elämään ja aika kovan koulun käynyt. Ja siinä mielessä urheilijoita voitaisiin käyttää laajemminkin. Mun mielestä esimerkiksi tämmöinen podcastin tekeminenkin on kiva, koska yleensä me urheilijat saadaan se pari sekuntia kilpailusuorituksen jälkeen sitä televisioaikaa kertoa, mitä me oikeasti ollaan, ja sitten ehkä ne syvemmät viestit jää kuulematta, ja sitten loput tulee lehtien teksteistä toisen ihmisen kautta. Niin. Kyllä, se on ihan totta, tuossa on ihan vissi pointti. Mä haluan kysyä sulta vielä, kun mainitsit tavallaan siitä urheilijoiden merkityksestä toisille urheilijoille, niin miten sä itse näet niin kun kolmiloikan sisällä vaikka niin kun Suomessa sen lajin, ja sitten kun sulle tulee jotain nuorempia urheilijoita, jotka joista muodostuu sitten sulle haastajia, niin mikä sun oma fiilis on sillä, että onko se vaan niin, että totta kai, että niin monta, tai että mitä kovempi taso kilpailussa, niin sitä parempi, vai mitä sä mietit tosta? Joo, ehdottomasti tämä on itse asiassa hyvinkin ajankohtainen aihe, sillä musta tuntuu, että mä tuun saamaan Sennis Almisesta hyvän vastuksen tälle kesälle ja just optimaaliseen aikaan, kun maailmalla ei ole niin paljon kisoja, niin kotimaassa olisi mahdollisuus saada kovia kisoja. Mä uskon, että Senni on 14 metrin kunnossa ihan varmasti tänä kesänä, ja nyt vielä onneksi päästään sitä testaamaankin. Ja mä oon ihan äärettömän iloinen, että se niin kun kolmiloikka on nostanut päätään, niin me voitaisiin saada toinen arvokilpailukävijä naisten puolelle. Meillähän on hienosti Simo Lipsanen tuli sitten miesten puolelle ja on siellä pärjännyt, plus että on nyt kovaa kaartia siellä nuorissa kyllä ja säpinää. Ja se tekee mut pelkästään iloiseksi, että kolmiloikka sieltä nostaa päätään, että me ollaan oltu kauan keihäsmaa ja nyt me ollaan aitajuoksumaa, ja toivottavasti meistä tulee myös kolmiloikka maa Suomi jossain vaiheessa. Se on rankka laji, mutta se on ehkä sitä, että on tullut lajikulttuuria sinne. Silloin kun mä tulin kolmiloikkaan, mä tulin aika yllättäen 2008, mä vaihoin lajia korkeushypystä kolmiloikkaan, ja en ollut päässyt 2008 kesällä Kalevan kisoissa, eli Suomen mestaruuskisoissa, edes finaalin korkeushypyssä, ja seuraavana vuonna vaihoin kolmiloikkaan ja voitin. Ja se oli aika kova niin kuin myös
tujaus ja niin kuin realisointi itselle, että vau, että mitä ihmettä, että tässäkö se oli, ja enhän mä vielä ole ehtinyt tehdä kaikkea tämän eteen, ja silloin kolmiloikka ei ollut niitä kärkilajeja, mutta nyt se on nostanut huimasti päätään koko tämän niin kuin mun näkemäni ajan varjolla, ja siinä mielessä mä oon hyvin iloinen, että jos saataisiin jatkumoa ja lisää arvokilpailu-urheilijoita. Mm. Kyllä vain. Mä otan yhden yleisökysymyksen vielä tähän väliin, kun se tähän tuntuu kovasti sopivan. Eli minkä ikäisenä sä oot aloittanut yleisurheilun, niin vastaa ensin siihen ja sitten mulla on jatkokysymys. All right, no ekan kerran mä oon ollut yleisurheilukisoissa 2-vuotiaana. Orimattilan jymmys oli tämmöinen Vipusen vipellys. Niin kuin kauden aloitustapahtuma, ja mun isosisko, joka on mua 2 vuotta vanhempi, oli siellä juoksemassa, ja sitten mäkin sain sitten osallistua, ja meillä oli 40 metrin juoksu, mutta minä menin viivalle, sanoin minä itse, ja kävelin maaliin koko matkan juoksuaskelia, en tostunut ottamaan, mutta se oli mun ensimmäinen kosketus yleisurheiluun, ja sitten oikeastaan kesät yleisurheiltiin ja talvet pelattiin koripalloa, ja sitten vasta 13-vuotiaana mä oon täysin siirtynyt niin kuin yleisurheilun puolelle harjoittelemaan ja saanut sieltä valmentajan. Hmm. 13-vuotiaana sitten täysin yleisurheiluun. No siihen liittyykin se mun jatkokysymys, että miten sä näet, että minkä ikäisenä ja että kuinka iso merkitys sillä ylipäätänsä on, että sä niin kuin päädyt johonkin tiettyyn lajiin, vaikka sun kohdalla niin kuin kolmiloikka. Onko jossain vaiheessa myöhäistä aloittaa kolmiloikka? No, mä voisin sanoa niin, että on tosi tärkeää vaan touhuta ja tehdä paljon nuorena. Et se on ehkä ehdottomasti se niin kuin tärkein juttu. Ja sitten kun sulla on sitä koordinaatio- ja hahmotuskykyä, niin se tarkemman lajin valinta, niin sen ei välttämättä tarvitse olla 10-vuotiaana, mutta sitten ehkä jo vähän sitä suuntaa 15-vuotiaana, mutta mä oon vasta siis 16-vuotiaana muistaakseni vaihtanut sitten korkeushypystä kolmiloikkaa, josta tuli mun viimeinen laji, mutta se on periaatteessa vaan ihan hyvä, koska kolmiloikka on niin kauhean raskas ja vaativa laji, että se on ollut hyvä, että sitä ennen on vaan reenattu monipuolisesti. Tietysti riippuu vähän varmasti lajista, mihin haluaa tähdätä, että kuin aikaisin kannattaa aloittaa, mutta se toiminnallisuus ja liikunnallisuus pienestä pitäen, on se sitten joukkojen laji, niin kuin mulla oli koripallo, tai sitten yksilölajeja, niin se on niin kuin se kaikista tärkein mun mielestä siinä. Ja sitten kun tuntuu siltä, että on löytänyt sen oman juttunsa, niin sitten menee täysillä vaan sen perään. Mutta ei nyt kannata vielä ehkä 13-vuotiaana huolestua. Hmm. Kyllä. Eli ei tarvi mihinkään niinku semmoiseen. Tätä keskusteluahan on käyty aika paljonkin, ja varmasti on niinku erilaisia mielipiteitä just siitä, että mitä meinaa vaikka nämä tämmöiset, että tosi nuorena lapset laitetaan vaikka niin kuin erikoistumaan, mut sä oot aika samantyyppisillä linjoilla kuin vaikka aikaisemmin, kun tuossa juteltiin pikkasen tästä, niin ton Topin ja Ellan kanssa. Se jakso kannattaa myös kuunnella, jos ette, hyvät kuulijat, niin on vielä sitä päässeet kuuntelemaan. Mutta tähän esikuvallisuuteen liittyen, niin Renta toteaa myös, että Rentalle urheilijan tekemisen tasolla ja esikuvana olemisella on suurempi merkitys kuin pelkällä kilpailumenestyksellä. Ja Team Rentan urheilijat jakaa Rentan kanssa samanlaiset arvot niin urheilijana kuin siviilihenkilönä. Jos mä käyn tässä läpi, nämä on tietysti enemmän kirjoitettu siihen kontekstiin, että Renta on kuitenkin konevuokraama, mutta jos sä kerrot, että miltä nämä kuulostaa ja miten sä tulkitset tai resonoiko nämä sun omiin arvoihin, niin asiakkaan ymmärtäminen, joka tarkoittaa tietenkin Rentan kohdalla sitä, että siellä vuokraamoissa saa tehdä itsenäisiä päätöksiä, siihen on tuki, huolehditaan sitä henkilöstön hyvinvoinnista, paikallisten ihmisten, jotka on siellä ihan niin kuin niitä ihmisiä palvelemassa, niin asenne ja asiakasymmärrys ratkaisee. Ja siinä myöskin
luottamus itseen ja vastuun ottaminen, niin miltä tämmöinen kuulostaa niin kuin sun arvomaailmaan peilattuna? No tästä olisi helppo niin kuin, vetää oikeastaan urheiluun päin se itseen ja itsen ymmärtäminen ja sitten sen oman tilansa ymmärtäminen ja se, kuinka siinä toimitaan. Eli mä olen esimerkiksi hyvin kiitollinen siitä, kuinka niin kuin urheilu on opettanut mua erilaisten tilanteiden kautta ymmärtää tätä maailmaa ja toimia siinä. Ja sen, niin kuin mun mielestä myös se urheilun ydin on siinä, että sen, siinä tilanteessa, kun sä oot oman toiminnan optimoiminen sen mukaan. Aina voi olla suunnitelmia ja se, miten haluaa niin kuin tehdä kaiken, mutta sitten pitää myös reagoida siihen tilanteeseen. Ja vaikka se ei olekaan tämmöinen asiakassuhde, niin silti mun pitää ymmärtää ne tekijät mun ympärille ja koittaa hyödyntää niitä mahdollisimman hyvin. Ja siinä mielessä se on vuorovaikutusta. Mm. No miten sä näet vaikka sitten tuommoisen tuen merkityksen, että jos sä oot se, niin kuin, joka suorittaa siellä, niin minkälaista tukea sä vaikka tarvit siihen niin kuin rinnalle? Oikeastaan tuosta, ehkä laaja kysymys. Tuosta oikeastaan tuli mieleen toi, kun aikaisemmin sanoit, että Renta ei myöskään siinä sponsoroinnissa pelkästään kiinnitä huomiota vaan siihen tulokseen, niin se on mun mielestä juurikin se oikea tapa. Se tulos on totta kai tärkeä ja se on se, mitä haetaan, mutta se ei ole semmoinen asia, minkä urheilija pystyy lupaamaan, mutta se on varmasti se asia, minkä eteen se tekee 100-prosenttisesti työtä. Ja se tuen merkitys, se, että suhun luotetaan siinä prosessissa, mitä sä käyt ja mitä sä teet, niin se on ehkä se tärkein ja merkityksellinen varsinkin niin kuin mulle urheilijana, että niin kuin nähdään se kaikki muukin kuin vain se minuutti siellä kentällä, kun se tulos on tehty. Ja se on se voima myös, mikä vie huippu-urheilua eteenpäin, koska siellä on ne tietyt tavoitteet. Sulla on 2 kertaa vuodessa mahdollisuus näyttää, mihin sä pystyt, jos kilpailee hallia kesäkauden poikkeusvuosina tietysti 3. Ne on vaan kuitenkin se murto-osa siitä kokonaisesta tekemisestä ja silloin se niin kun, tuen linkittäminen myös muuhun ja just nimenomaan siihen panostus siihen ihmiseen kokonaisuutena ja siihen urheilijan kokonaisuutena on mun mielestä hirveän tärkeää ja just nimenomaan arvopohjainen tukeminen siinä mielessä erittäin niin kun, hyvä. Kiinnostavasti sanottu ja fiksusti sanottu myös. Seuraavana arvona Rentalla on yrittäjämäisyys. Ja yrittäjämäisyys tarkoittaa tässä asennetta työntekoon, mahdollisuutta vaikuttaa siihen, miten sitä työtä tehdään, omistaminen, eli monilla työntekijöillä siellä on niin kuin mahdollisuus myös olla mukana omistamassa sitä yritystä, ja sitten byrokratian puute, eli ei tehdä semmoisia niinku tarpeettomia vaikeuksia tai muuten sellaista niinku turhaa byrokratiaa hankaloittamaan sitä tavallaan itse asian tekemistä. Joo, no siinähän ollaan oikeastaan tavallaan urheilun ytimessä. Se on sitä niin kuin oleellisiin asioihin keskittymistä ja niihin panostamista, turhien asioiden poissulkemista ja sen niin kuin lopputuloksen optimoimisen niin kuin kannalta. Ja siinä mielessä hyvinkin lähellä niin kuin urheilua ja sitä, mitä se arki oikeasti on. Sä otat vastuuta ja samalla kun sä otat vastuuta omasta tekemisestä ja urheilijoissahan on vähän semmoinen mentaliteetti, että minä, se kuuluukin olla, koska sun pitää ottaa ne asiat, mitä sä tarvitset ympäriltä, mutta samaan aikaan sä voit olla vastuullinen ja antaa siitä sun omasta keosta se niin kuin, mitä sä pystyt ja mitä sun kannattaa. Ja samalla kun sä annat, niin sä voit saada siitä myös lisähyötyä. Ja siihen oikeastaan myös tämmöinen niin kuin, yhteistyökuvio varmasti perustuu. Ja silloin, kun se on kaikkia hyödyttävä ja tuo lisäarvoa kaikille, niin silloinhan se on nimenomaan oikein ja parasta. Seuraavana on isona arvona on luotettavuus.
tarkoittaen muun muassa, että pidetään mitä luvataan, edistetään vastuullista ja ympäristön kannalta kestävää toimintaa ja se, että ne teot ja valinnat rakentaa sitä yrityksen mainetta ja se, että voitaisiin olla ylpeitä siitä omasta työpaikasta. Sulla olisi varmasti niin kuin tuohon ympäristöön jotain mielenkiintoista sanottavaa. Mennään siihen seuraavassa osiossa vielä tarkemmin, mutta miltä nämä kuulostaa? No, tämä on vähän, tätä oikeastaan mun mielestä vähän sivuttiinkin tuossa alussa, että se luotettavuus on ehkä urheilijan kohdalla ensisijaisesti sitä luottoa itseen ja siihen tiimiin, mikä sun ympärillä on. Ja kaikki nyt tietää, että semmoisessa epämukavassa paineenalaisessa tilassa ei kukaan suoriudu optimaalisesti, joten se on hirveän tärkeä osa sitä urheilun tekemistä. Ja sitten toisaalta ei kuulu myöskään odottaa sitä palkintoa ulkopuolelta tai sitä, että niin kuin se arvostus tulisi jostain ulkoa. Että itseä pitää arvostaa ja nähdä se oma arvo myös niinä heikkoina hetkinä. Ja sitten se on myös se, kun sä tiedät, että sä olet arvokas, niin sä vedät puoleesi myös muita, jotka osaa sitten arvostaa sitä. Ja se niin kuin, siinä on pitkä välimatka siihen, että mikä on itsekkyyttä ja mikä on itsen arvostamista. Ja se pitää mielessä myös niin kuin varmasti yritysmaailmassa, niin siihen omaan tekemiseen ja laatuun pitää uskaltaa luottaa ja sitä myydä. Ja ihan yhtä lailla se toimii myös huippu-urheilussa. Kyllä vain. No, viimeinen näistä arvoista, niin innovatiivisuus, eli ideoiden ja ajatusten vieminen nopeasti ja ketterästi eteenpäin ja käytäntöä, edistyksellisyys, se, että Renta yrittää tehdä siitä heidän asiakkaan toiminnasta niin yksinkertaisempaa, läpinäkyvämpää ja sitten toimitusvarmempaa niillä sillä omilla palveluillaan, mitä tarjoavat. Niin miten sä itse koet, onko sä pystynyt vaikka sun omassa lajissa niin jotenkin edistämään jotain lajin sisäisiä innovaatioita tai sen edistymistä vaikkapa Suomessa? No, sinänsä suoraan ei välttämättä semmoisia konkreettisia tekoja. Se arki kuitenkin on aika lailla siellä omassa niin kuin tekemisessä, mutta sen puolesta kyllä, että yhteisleirit ja tämmöinen tiedon jakaminen eteenpäin, niin sehän niin kuin käytännössä toimii. Mutta myös totta kai mä oon halunnut vaikuttaa sitten semmoisiin epäkohtiin ja kompastuskiviin, että jos mä huomaan, että arjessa ei joku toimi tai kommunikaatio ei pelaa, ja sitten kun mä oon kapteenin ominaisuudessa ollut tuolla maajoukkuetoiminnan puolella, niin sitä kautta on sitten tullut myös välitettyä vaan ihan viestiä, ja yleensä se kommunikaatio on aika tärkeä palanen sitten tämmöisessä tilanteessa, ja muutenhan niin kuin innovatiivisuus on urheilussakin hyvin tärkeää, esimerkiksi nyt just näin korona-aikana, niin pitää pystyä tekemään nopeita ratkaisuja ja reagointeja ja koittaa saada se optimaalinen irti siitä tilanteesta. Ja mun kohdalla se nyt konkreettisesti tarkoitti vaikka sitä, että jatkettiin perusharjoittelun kautta pidempään ja nyt vasta ollaan pikkuhiljaa siirtymässä sinne kisakunnon puolelle. No hyvä. Meillä olisi seuraavaksi osio nimeltä tulevaisuus. Renta toteaa sillä lailla, että Team Rentan urheilijoiden urheiluura on rakennettu terveelle pohjalle ja heillä on muun muassa siviiliammatti ja alustava suunnitelma urheiluuran jälkeiselle elämälle, siviiliammatti tai sitten opinnot. Niin kerrotko vähän sun niin kuin tämänhetkisistä opinnoista ja missä siinä mennään ja mitkä sulla on niin kuin sen suhteen näkemykset ja tavoitteet? No, mä oon itse asiassa just saanut kaikki opinnot päätökseen, kandiopinnot päätökseen Helsingin yliopistossa, eli mä oon opiskellut kotieläintieteen kandidaatiksi, eli maataloustieteiden kandidaatiksi. Totta kai tulevaisuudessa on vielä tavoitteena saada ne maisterin paperit, mutta mä opiskelin ensimmäiset 3 vuotta siihen opintotuen määräämään tahtiin, ja sen jälkeen tuli tää mun nousu kansainväliselle tasolle urheilussa, ja silloin ne opinnot jäivät hieman vähemmälle, ja nyt vasta ehtinyt sitten saamaan
nämä kandin paperit ulos. Mutta se on ollut sen verran haasteellista sitten, kun tehdään asioita kovalla tasolla, että mä jätän tosiaan ne maisteriopinnot sitten urheiluuran jälkeiseen aikaan. Ja mitä niin kuin opinnoista muuten ja urheilun yhdistämisestä, niin se on tosi henkilökohtaista, että miten ne asiat sopii. Mä tykkään opiskella hyvin ja tehdä asiat hyvin. Ja silloin, kun mä teen urheilua samalla mentaliteetillä, niin sitten ne vie toisistaan niin kuin energiaa. Ja sitten mä oon huomannut, että mulla on vaikeeta opiskella silleen puolivillasella ja koittaa vaan päästä läpi ja edetä. Mä en saa siitä silloin lisää voimia, vaan se vie pikemminkin energiaa, joten siinä mielessä semmoinen huippu-urheiluvaiheen ja opintojen yhdistäminen on ollut hankalaa, mutta se on ollut tosi tärkeää, että mä oon nuorempana jaksanut opiskella ja mennä niin kuin siihen asti, kun se oli viisasta ja sitten kun on tullut oikea hetki, niin mä oon myös osannut sanoa, että okei, nyt pitää pistää vähän paussia ja katsotaanpas uudestaan, että mikä se arvojärjestys nyt tämän hetken tekemisessä on, koska huippu-urheilu-ura on vaan tietyn osan aikaa ja se loppuu ihan varmasti. Niin sitten opintojen osalta opiskella voi melkein milloin vaan. Totta kai on tärkeää myös, että saa ne opinnot ripeästi valmiiksi, että pääsee sitten joskus työelämään. Kyllä. No ensinnäkin onneksi olkoon kanditutkinnon suorittamisesta ja sitten otetaan tähän myös yksi näistä yleisökysymyksistä, eli mikä on se sun toiveammatti urheiluuran jälkeen, kysyy Jajo Pohjola. Ai, se on kyllä vaikea kysymys. Mä en tiedä vielä, se ehkä johtuu siitä, että maisteriopinnot määrittää aika paljon sitä lopullista sitten toimenkuvaa, mutta jalostuspuolta mä oon ajatellut, että sieltä kyllä löytyy ihan spesifejä firmoja, mutta mä ajattelen, että mä olisin ehkä eniten omillani joko jossain niin kuin johtotehtävässä organisaatiossa, se on mulle jotenkin helppoa ja niin kuin ominaista, tai sitten ehkä enemmän jossain ryhmätyöskentelyssä, että tässä on ehditty urheilla itsekseen jo vähän pitkään, niin toivoisi sitten työelämässään, että saisi tehdä töitä ja saavuttaa toisten kanssa. Eli jotakin niin kuin tiimihommaa, että ei mitään yksinäistä tutkijan kammiota välttämättä sulle. Kyllä, näin juuri. Joo, no kerroit silloin siinä urheilijaesittelynkin yhteydessä, että maatalous ja luonto ylipäätänsä on lähellä sun sydäntä. Mikä sulle on, käyksä vaikka, niin kuin tarkoitatko sä luonnossa liikkumista vai mitä minkälaisia asioita sä tykkäät tehdä tai tarkkailla luonnossa? No oikeastaan tämä varmaan johtaa juurensa ihan tuolta lapsuudesta asti. Mun isovanhemmat oli maalta. Itse mä oon ihan Orimattilan kaupungissa asunut pienen ikäni, mutta sitten kaikki kesälomat mä aina vietin maaseudulle ja mulla oli hyvä ystävä siitä naapurista. Ja kyllä kaikki maataloustyöt on koettu ja siellä paljon maatilalla peuhattu ja siitä on jäänyt sit joku jälki, mikä varmaan johdatti mua näihin mun opintoihin. Ja sitten taas näiden opintojen kautta tälleen aikuisiällä on, niin kun, se on auttanut mua löytämään niitä asioita, mistä mä nautin ja mitä mä tykkään tehdä. Ja yksi on ehdottomasti ihan vaan luonnossa oleminen. Meillä on Suomessa ihan valtavan upeat maisemat ja upea luonto, ja varsinkin kun on nähnyt sitten vähän muuta maailmaa, niin siellä ei aina välttämättä näin kaunista ole, ja se on ollut tosi silmiä avaavaa kyllä samalla, mutta siitä osaa nauttia. Ja sitten toinen juttu, mitä aina pienestäkin pitäen on tehnyt, niin mä oon ollut suuri luonto-ohjelmien kuluttaja. Me aina katsottiin avaraa luontoa pienenä ja mä huomaan, että mä nautin siitä yhtä lailla edelleen, mutta nyt ehkä sitten on tullut semmoinen niinku pieni lisäpylväs siihen, että sä katot niitä ohjelmia silleen, että ollaanko me ihmiset osattu toikin asia pilata, tai niin kuin, että miten me ollaan voitu päästää nämä asiat näin pahasti, koska niin kuin ilmastonmuutosasiat ja roskaantuminen ja
kaikki nämä metsätappiot ja maan väärinkäyttö ja maan köyhdyttäminen on kuitenkin tosi polttavia puheenaiheita. Ja silloin tulee niin kuin itselle myös se olo, että hetkonen, että mä voisin kyllä luopua jostain, joko vapaa-ajasta niin, että mä vaikka käytän pienen osan mun ajasta roskien keräämiseen pihalla, tai niin kuin oikeasti niitä konkreettisia tekoja siihen, että niin kuin, nämä asiat voisi olla paremmin. Ja totta kai esikuvana siitä voi myös puhua näiden asioiden puolesta, mutta mä en vielä semmoista politikointia kuitenkaan halua harrastaa. Mutta sitten mä eri tavalla nautin asioista. Et esimerkiksi just vaikka tästä roskaamisesta puheen ollen, niin mä huomaan, että mulle lajittelu, roskien lajittelu ja kierrättäminen ei ole työtä, vaan mulle tulee hyvä mieli, kun mä teen sen. Ja tämä ei varmasti olisi näin, ellei mä olisi ymmärtänyt, että miten tämä maailma toimii ja mitä niin kuin asioita mun kannattaa tehdä. Ja mä pystynkin nauttimaan asioista, jotka voi olla niin kuin periaatteessa ollut mulle aikaisemmin työtä. Tai sitten otan myös osaa juttuihin. Muun muassa huomasin, tai löysin itseni, kun olin ulkomailla lomalla, oli semmoinen Trash Heroes plakaatti jossain, missä ihmiset keräs rannalta roskia. Ja sitten mä olin heti silleen, että ei vitsi, tämä oli niin kuin nyt mun mission ja nyt mä lähden tohon suuntaan. Ja sitten mä huomaan löytäväni itseni lomalta roskapussit kädessä ja saanut siitä hirveästi iloa. Ja sit mä voin ehkä kertoa tähän vielä toisenkin lomatarinan, jota mä en itse asiassa tajunnut, että tää oli niinkään ihmeellistä, mutta maatalousopintojen ohessa mä tietysti olen tutustunut sitten ihmisiin ja saanut mun hyvän ystävän Ella Rengon, tai saanut tutustua häneen, ja hänellä on sitten maatila tuolla Kauhavalla, ja nykyään kun mulla on aikaa, vaikka pari päivää, mä tiedän, että mulla on breikkireeneistä, niin mä aina koitan lähteä sinne Pohjanmaalle nauttimaan siitä, jotenkin siitä maatalouden seesteisyydestä ja tietyllä tavalla myös siitä työnteosta. Eli mä oon huomannut, että mä nautin hirveästi siitä, että mä saan 100-prosenttisesti keskittyä johonkin ja unohtaa kaiken urheilun ja niin kuin ihan minkä vaan. Ja se helpoiten ainakin maalla tapahtuu sillä, että sä menet sinne vähän rapsuttelemaan eläimiä tai tekemään kotieläintöitä. Ja se on ehkä sitten se jälki, mikä on tullut sieltä nuoruudesta, että joku vetää sinne luontoon tai sinne eläimien pariin ja on sitä halua ymmärtää kaikkea tätä paremmin ja tehdä jotain hyvää sen puolesta. Onko sä muuten kuullut tämmöisestä noihin roskiin liittyen, niin eikö jotkut ihmiset ihan harrasta tämmöistä, onkohan se nyt blokkaamista, että ne lähtee lenkille muovipussin tai parin kanssa ja sitten ne tekee niin pitkän lenkin, että ne kerää ne pussit roskia täyteen vie ne sitten roskikseen. Niin olisiko nyt, kun eletään tämmöisiä somehaasteiden aikaa, niin jos sinä ja Renta pystyisitte yhdessä vaikka laittamaan jonkun tämmöisen haasteen liikkeelle, missä saisi ihmisiä sitten rohkaistua poimimaan noita roskia tuolta meidän luonnosta. Oi, ehdottomasti. Se kuulostaa tosi hyvältä, mutta tehdään niin, että koska mäkin haluan tehdä vähän pidemmän lenkin kuin tuohon takapihalle ja takaisin, niin tehdään se syksyllä, koska kesäkausi täytyy pyhittää jaloille lepo ja lenkki ei kuulu mun harjoitusohjelmaan, niin laitan se sinne syksyn hei check-in listalle, koska ehdottomasti kuulostaa oikein hyvältä. Hyvä. Mä voin yrittää viedä asiaa eteenpäin. No sitten viimeinen näistä tavallaan kolmesta teemasta, joita Renta nostaa tässä urheilijayhteistyössä, on sitoutuminen. Ja jokaisella Team Rentan urheilijalla on selkeät tavoitteet, joihin hän on sitoutunut. Ja Renta sitoutuu puolestaan tukemaan urheilijaa pitkäjänteisesti. Niin haluatko sä kertoa vähän sun omista tavoitteista nyt tulevaisuudessa, niin semmoisella lyhyellä ja sitten toisaalta pitkällä aikavälillä? Joo, no ehdottomasti se perusideologia mun urheilussa on se itsen kehittäminen ja mahdollisimman pitkien loikkien tekeminen, mutta totta kai miten se mitataan on sitten se suoritus ja nyt lyhyen tähtäimen tavoitteiksi voi ehdottomasti pistää vaikka Suomen ennätyksen tekeminen, koska tänä vuonna nuo arvokilpailut tuosta
kyyhittiin pois nenäneestä, niin tulosta voi silti vielä tehdä. Ja se Suomen ennätys siinä roikkuu mulla sentin päässä ja sen ehdottomasti haluaisin rikkoa tänä vuonna. Ja sitten pidemmällä aikatähtäimellä, niin kyllä se mun uran ehdoton niin kuin tavoite ja kliimaksipiste olisi se, että saisi sen arvokilpailumitalin mistä vaan aikuisten arvokilpailusta. Se olisi semmoinen asia, mikä ehdottomasti toisi tietynlaista täyttymystä, mutta ne on tiukassa ja se tiedetään, mutta uskoa on kovasti ja siihen halutaan tähdätä. Ja upeata sinänsä, että siis Renta on mukana mulle tässä matkassa ja tämä ei millään olisi mahdollista ilman juuri tukea. Kyllä. No mä otan tähän, sopii hyvin vielä yksi tämmöinen yleisökysymys, että jotta ne tavoitteet täyttyisi, se Suomen ennätyskin sieltä napsahtaisi. Maara ja Makea kysyy, että onko joku ominaisuus tai tekniikan osa-alue, joiden kehittämiseen olet keskittynyt? Tavallaan mitä se vaatii, että päästäisiin näihin tavoitteisiin? No tietysti ominaisuuksien kehittämistä. Meillä on ollut nyt voima ja sitten ihan niin kuin loikkatekniikka, perusloikan kontaktitekniikka ollut tässä nyt työn alla ja kummatkin on mennyt selkeästi eteenpäin, etenkin voimapuoli tässä nyt viime vuoden aikana ja viime harjoituskauden aikana. Ja nyt kun me saadaan se vielä siirrettyä siihen hyppyyn ja jos se lajikontakti, se maakontakti osuisi kohdilleen, niin siitä tulisi paljonkin lisäsenttejä siihen hyppysuoritukseen. Et ehkä ne kaksi asiaa, lajitekniikka ja se kontakti nimenomaan, millä osutaan maahan, ja sitten voima oikeassa suhteessa. Totta kai nopeutta unohtamatta, mutta ne kulkee siellä käsi kädessä, niin siinä on se salainen resepti tälle vuodelle. Mä uskon, että se kyllä riittää ja saattaa mennä yllättävänkin pitkälle, kun osuu vaan kohdalleen. No, tuossa jo päästiinkin jo vähän tähän seuraavaan teemaan, mutta Rento toteaa myös, että meille kumppanuus on muutakin kuin logo rinnassa ja haluamme toteuttaa yhdessä luovia projekteja sekä tukea urheilijoiden intohimoja ja ideoita heitä tarkasti kuunnellen. Niin paitsi tuommoinen roskankeräyshaaste, mikä tuossa just äsken yhdessä keksittiin, niin onko sulla jotain ideoita tai unelmia koskien yhteistyötä just Rentan kanssa? No mulle niin kuin ehdottomasti tärkeintä niin kuin sponsoriyhteistöissä on se, että kummatkin hyötyy ja on tyytyväisiä siihen, mitä tehdään. Musta jotenkin ihanaa ainakin se, mitä mä oon Rentasta aikaisemmin nähnyt ja kuullut, että siellä on semmoista yhteistä tekemistä ja ollaan oikeasti tekemisissä, myös tietysti fyysisesti projekteissa, mutta myös sitten semmoisessa henkisessä yhteydessä, että me mennään drivilla, tuetaan toisia kyllä aika hyvillä eväillä tuossa äsken selostit, että ehdottomasti se, että ideoita tulee koko ajan, kun on innovatiivisia ihmisiä, niin sitten vaan oikeasti pistetään ne käytäntöön, koska urheilijalla on kuitenkin niukasti aikaa ja me ei voida toimia mainostoimistona niin kuin alusta loppuun asti, mutta sitten kun on sitä yhteistä halua ja tekemistä, niin sitten ne ideat käy toteen, niin ehkä sitä itse eniten odottaa, että on se mitä vaan, niin mua on helppo innostaa mukaan ja mä yleensä mielelläni lähden ja löydän siihen jotain semmoista kulmaa, mikä tuo lisäarvoa mulle ja vähintään sitten sen ison hymyn naamalle ja niitä hetkiä odotan kyllä innolla. Mahtavaa. Siinä oli oikeastaan mun kysymykset tältä päivältä. Onko sulla jotain nyt tullut tässä jutellessa mieleen, mitä haluaisit vielä niin kuin toivottaa ihmisille, jotka tätä on kuunnellut, ennen kuin pistetään nauhoitus poikki?
No oikeastaan mä haluaisin vaan kiittää. Ihanaa, että olette ollut kuulolla. Toivottavasti tuli hyviä juttuja. Saitte jotain lisää tästä omaan arkeen ja voimaa tekemiseen, koska hyviä juttuja on aina kiva jakaa. Ja ei mulla ehkä sitten muuta. Selvä. Tämä oli Renttaaja podcast ja vieraana Kristiina Mäkelä. Kiitos paljon, Kristiina, ja seuraavaan kertaan. Kiitos teille. Moikka moi!